Tervetuloa mukaan Pihapeliviikolle. Pihapeliviikko on salibändin teemaviikko, jossa pelataan ihan pihalla. Pelata voit yksin, kaksin, naapurin, isän, äitin tai oikeastaan kenen kanssa tahansa. Ja alustaksikin kelpaa asfaltti, hiekka, nurmi tai tekonurmi. Oikeastaan siinäkin mikä tahansa. Pihapeliviikon aikana seuramme ympäri Suomen järjestävät erilaisia tapahtumia ja pelaamisen mahdollisuuksia. Lisätietoa niistä saat Salibändiliiton viestintäkanavista. Mutta pidemmittä puheitta, hypätään kentälle ja pistetään mielikuvitusta peliin, sillä nyt pelataan!